kuten voitte huomata, elämäni on tyhjää. Päivä toisensa jälkeen näen ne täsmälleen samat tyhjät Pepsi Max-pullot uudestaan ja uudestaan. Päiväni kuluivat seuraavasti. Nukuin. Pelasin. Ja arvostelin sitä, mitä olen juuri pelannut, ja menin taas takaisin nukkumaan. Hui saatana! Täällä oli tultava muutos. Oli aika saada elämää kodin ulkopuolelta. Oli löydettävä jotain, tai jokin, jonne mennä. Sitten muistinkin. Hei! Huomenna on Drakoon! Vitsi. Sä katsoit jotain videoa tosta viime Drakoonista, kun... Siinä istuessani ja Caramel Dancenin tuhotessa aivosolujani tajusin jotain. Tajusin, kuinka yksinkertaista se kaikki oli. Voisi sanoa, että minua alkoi vituttaa. Nyt vituttaa. Itse veikkaan Saxton Haleyä. Gentlemen. Hevi, onko ihan 5/5? On tää 5/5, että... Moi tänne! Moi tänne! Just like the cake in Portal. Joo. Mä en usko, että toi on kovin hygienistä. Siis se on luonnontuotetta. Se on kaikki joku munuaissairauden. Team Fortress 2 Back in the Forest. No sittenhän on. Ei saaks mäkimaista. Oh yeah, Silent uhrautuu. Sitruunaista. Kyllä. Sä et tiedä, mitä mä oon juonut. Joo. Se on creeper! Ja se räjähtää. Älä vie mun kamoja! Kisame. Mä en halua mitenkään kuulostaa niinku ilkeeltä tai sellatti, mut musta tuntuu, että siinä animes ja mangas sun toi miakka näyttää vähän terävemmältä. Siinä voi olla pieniä. Se on raskaana. Anteeksi, ihan random kysymys, mutta mitä te ootte? Okei. Okay. Aika värikkäitä. Anteeksi, Mari, olisiko sun sieni? Se on autossa! Hitto. Täytyy sanoa, että aika seksikästä. Panisin. Kiitoksia. Kiitos. Täytyy sanoa, että sulla on tosi kaunit pulisongit. Kiitos. Yksi kuva. Soita Paranoid! Ei ollut sinne päinkään, se lähtee eestä! Täytyy sanoa, että aika hieno pizza lähettikin, Kossi. Pyramid Head! We meet again! Ootko se onko se sama, jonka kohtasin silloin animekonissa? Joo, tosiaankin satuin tässä katselemaan vähän tätä ohjelmakartta ja osui tällainen hyvin mielenkiintoinen Miken oppivuodet. Et se on hienoa, että vihdoinkin niinku anime niinku piireissä on tunnistettu Mikke ja hänen oppivuotensa, että josta me kaikki voimme oppia hyvin paljon. Ja sitten sen jälkeen alastomuusanimessa, ketä se kiinnostaa, ei ketään. Täytyy sanoa, että mä ihailen sun meisselin kokoa. Tää on siis niinkun konit kiteytettynä, siis et saa yhtään.
Mua pelottaa tää tuleva yö. Niin tuleva yö sillä. Ei mitään. Usko pois, meillä tulee olemaan paljon hauskaa. Se mistä ei ole todisteita, sitä ei tapahdu. Niin, mutta tässä nyt on todiste. Ei tää todiste. Olit sinun nostalgia critic. I remember it, so you don't have to. Noin, kiitos. This video is brought to you by Bonk. Even the medic likes it. Jaa! Mutta täällä on ollut niinku läjäpäin noita hoitajia. Niin on. Niitä tuli halailtua vähän tosta noin. Aa, siis niinku halailtua. Niin. Siis takapäin. Vai onko se ihan, vaikka onko se ihan sellaista tyyppiä, että niinku, et ihan niinku katsekontaktilla? Joo, yleensä. Sä oot todellinen herrasmies. Tällä näin sitten. Hyvin non. Hellästi lähestytään. No se on hyvä. Siis tähän nämä konit on tullut, että nyt joku random jonne on eksynyt tänne. Joo, takas asiaan. Hei Frankie! Hyvä perse! Ja tällainen random kysymys, että kova toi panssari on? Siinä tarkoittaa, että kestääkö tää iskoa? Niin. Lyö. Niin Melo, onko sun riittänyt suklaat tähän koniin? Aika hyvin on riittänyt, koska tää tahma tossa on pitänyt näppiinsä irti, kun sen on pitänyt muuten karkeissa. Ah, okei. Okay. Vau, wow, random ninjailu. Huomaa, että sultkin on vähän karkit lopussa, kun sä joudut alentumaan nyt teehen. No teekin loppu jo. Ai, sekin on loppu. Näytä. Voi. Tarvii hakea lisää jostain. Hei. Mun henkilökohtainen palvelija ei ole paikalla. No mitinkin on lahjus. Voi. Mä aistin parituksen. Hei, dude.